DNA toivottaa teille kaikille oikein hyvää iltaa. Vuorossa on DNA Business Challenge kilpailu, jossa satakuntalaiset yritykset takovat rahaa Satakunnan keskussairaalan pienille lapsipotilaille. Tämän illan isäntä, hän on DNA:n myyntipäällikkö Anssi Johansson, tervetuloa. Ja sitten illan kilpailijat Satakunnan osuuskauppa. Heitä edustaa Jussi Kaartinen. Satakunnan osuuskauppa on asiakkaiden omistama satakuntalainen yritys, joka tuottaa etuja ja palveluja asiakasomistajille. Ja toinen kilpailija tänään on Porin Ässät, ja Ässiä edustaa tänään Marko Kivenmäki. Joka ottelussa syntyy uusia tarinoita. Yläpesästä 5 pistettä, längistä 3 ja alapesästä 1. Satakunnan osuuskauppa Jussi Kaartinen. Ensimmäinen menee hivenen ohi, toisen maalivahti torjuu ja yläpesästä Jussi Kaartinen, Satakunnan osuuskauppa, hieno laukaus. Ja sitten Ässiä edustaa mies, joka on täällä monta maalia tehnyt samasta paikasta, eli Marko Kivenmäki. Mavetista ensimmäisen längistä, hieno laukaus, toisen maalivahti torjuu ja kolmas maalivahti venyy kiekon tielle. Ja näin Satakunnan osuuskauppa niukasti voittaa. Kiitoksia DNA. Satakunnan keskussairaala kiittää.